Pukki, ootko varma tästä? En todellakaan, mutta minulla ei ole muita vaihtoehtoja. Mutta sä et ehkä selviä hengissä. Se riski minun on otettava. Pukki, sä oot kyllä rohkea ihminen, jonka mä tunnen. Oi Poku, kiitos noista sanoista. Jos en palaa, niin muistele minua lämmöllä. Onnea matkaan, Pukki! Minä menen nyt. Joulumuori, jos sinulla on aikaa, niin haluaisin jutella yhdestä asiasta. Minä saan potkut, kansanäänestys valitsee uuden Pukin, mutta koska minä menin kertomaan Börjelle, että kuka tahansa voi hakea virkaa, niin sen seurauksena minä, mukaan lukien 4 ihmistä, on laittanut itsensä ehdolle. Minä tarvitsen auttavaa kättä mainostamisen promootien suhteen, siksi olen tullut teidän eteen pyytämään joko apua tai sitten rahallista tukea, kumpi nyt sitten sattuu sopivaa paremmin teille. Kiitos kärsivällisyydestänne, odotan vastaustanne. Se meni yllättävän hyvin. Minä olen itsekin yllättynyt, että joulumuori ei sen enempää vihastunut.